No niin, olette ensimmäistä kertaa täällä. Joo, ollaan. Joo, ollaan. No minkälaisia odotuksia nyt on? No, en mä tiedä. Ihan hyviä odotuksia on kuullut kavereita, mitä täällä on. Me ollaan tosiaan tultu Hämeenlinnasta, ajettu justiinsa 600 kilometriä tänne ja tultiin katsoa, millainen tapahtuma tää on. Toivottavasti on matkan arvon, että hyvät lanit tulee. Niin. Mitä te pelaatte niin? Counter-Strikea pelaan lähinnä. Varmaan CS ja mitäs muuta, mä vähän kaikkea vaihtelee. Miten tekijä ajatte jaksoa pitkä tapahtuma? No, ei kai siinä. Tää on tuttua jo hommaa ja tää valittaminen. Niin, nimenomaan. Ja ei kai siinä silloin nukkuu, kun väsyttää liikaa. No, en mä voi pitää muuta kysyä, kun se on ollut täällä aikaisemmin. Niin, mutta niin. Hyvä tapahtuma teille. Joo, kiitos. Pitkä matka arvo. Joo, toivottavasti. Kiitos kovasti. Mä taas